Nuorisotyön tilastoinnissa on haasteita. Aluksi pari esimerkkiä Lapista. Tilastojen mukaan viimeisten vuosien aikana Inarin seurakunnassa ei ole järjestetty yhtään verkkotilaisuutta. Se ei kyllä pidä paikkansa, koska ainakin noina täysin etävuosina korona-aikaa, niin oltiin kaikki täysin verkossa hetken aikaa. Että en tiedä, miten ne tilastoidaan. Kyllähän niitä noissa meidänkin tilastointilomakkeissa ja muissa, mitä täytetään, niin kysytään aina se, että osallistujat verkossa. Ja on sinne aika monta kertaa myös itse naputellut niitä numeroita, että montako meillä on ollut linjoilla. Tilastoissa Enontekiön nuorisotoimen menot per nuori ovat suurimmat Lapin maakunnan kunnista. Tuo ei pidä paikkaansa. Aika varma. En lyö omakotitaloa vetoa, mutta siinä itse asiassa on hyvä, kun me antais kysyä se, koska tuo jäi vähän kalvaan, että se on kuitenkin aika iso raha, 500 per nuori, että mihin se on sitten mennyt. Tarinat tilastojen takana voivat kertoa aivan eri todellisuudesta kuin luvut raportissa. Syynä saattavat olla inhimilliset tekijät, väärin tulkinnat ja monet muut seikat. Niin valitettavasti tokihan sehän on ihminen, joka kirjoittaa sinne sitä tietoa, että tokihan lähtökohtaisesti täytyy luottaa tilastoon, että se on kirjoitettu oikein. Mutta tokihan sattuu varmasti ihan vahinkojakin, mutta että olen myös kyllä valitettavasti meidän kentällä törmännyt siihen, että sinne kirjoitetaan jotain, joka ei ole totta. Ja se ei tarkoita sitä, että asioita kirjataan tarkoituksellisesti väärin, vaan kyse on ihan muusta. Aina jos mulle joku sanoo työhönvalmennus, niin pitää ensimmäisenä kysyä, että tarkoitatko Kelan ammatillista kuntoutusta työhönvalmennus, vai tarkoitatko TE-palveluiden palvelua nimeltään työhönvalmennus, vai tarkoitatko ehkä työpajoilla yleisesti tämmöistä seinättömänä valmennuksena puhuttavaa työhönvalmennusta, vai mistä puhut? Koska tämä meidän termistö on haasteellinen, niin se näkyy varmasti näissä tilastoissa, että ymmärretään se termi ihan eri lailla eri paikoissa. Ja niin kuin sanoikin, niin se, että joskus se, joka täyttää tämän tilaston, voi olla se arjen työntekijä, joskus se on vaikka se esihenkilö sieltä. Niin nekin voi varmasti ja ihan takulla ymmärtää osan näistä termeistä aivan eri lailla. Tilastoinnilla on kuitenkin suuri merkitys. Hyvin paljon on pitänyt silloin itse, kun vielä kiersi täällä kouluttamaan. Siitä nyt on mitäs 6 vuotta, kun mä oon ollut pois sieltä, niin paljon piti puhua siitä, että kuinka merkityksellisiä nämä tilastot on. Et jotenkin, mä en tiedä, onko se nuorisotyön vai onko se tämmöisen kuntoutustyön, sosiaalityön vai minkä niin se semmoinen tavallaan ideologia on vähän sellainen, että tämmöinen yksilöllisyys ja näin edespäin. Ja eikä tajuta sitä, että tämä tilastointi on itse asiassa se, joka määrittelee muun muassa sen valtion avustuksen määrän tänne meidän kentälle. Ei ehkä tunnisteta sitä merkitystä, mikä sillä oikealla tilastoinnilla oikeasti on. Se on meille, jotka myydään palvelua, sehän on itsestäänselvyys, että meillä täytyy se olla, koska me joudutaan tekemään sitä sen rahan eteen ja todentamaan se jollakin lailla. Mutta varsinkin silloin, jos siinä ei kulje se raha siinä palvelun välillä ollenkaan, niin ei ehkä tunnisteta sitä, kuinka suuri merkitys sillä tilastoinnilla on. Siinä mielessä aina en ole ihan luen niitä tilastoja vähän silleen, että no tämä on varmaan sinne päin. On olennaista tuoda kontekstia tilastojen tulkintaan. Ei riitä, että tutkitaan mustavalkoisesti ja tehdään päätöksiä ilman asianmukaista kontekstualisointia. Esimerkiksi me ajatellaan, mitä meidän toiminnasta niin kuin arvioidaan, niin meidän toiminnasta arvioidaan sitä sijoittumista. Ja sitten niin kuin sanoin, että meillä saattaa olla asiakas, joka meillä on 2 vuotta ja se on sen 2 vuoden aikana uskaltautunut sanoa jollekin hei. Ja se voi olla sen asiakkaan elämän näkökulmasta niin kuin maailman suurin asia. Mutta tilastollisesti sehän on epäonnistuminen, kun se ei ole lähtenyt töihin, koulutukseen, armeijaan, ei ole äitiyslomalla tai muuhun kuntoutuspalveluun, joka on ne, mitä meiltä tilastoidaan sijoittumisena. Niin tämä on hankala tämä meidän kenttä siinä. Et sen takia esimerkiksi itse olen täällä meidän organisaatiossa alkanut tekemään, että meillä on tilastot niin, että mä tilastoin myöskin meidän asiakkaiden kuntoutus- ja näihin valmennussopimuksiin kirjatut tavoitteet. Ja peilaan niitä tavoitteita suhteessa siihen, mikä on se meidän sijoittuminen.
että näkyykö täällä tämä tämmöinen niin ristiriita, että jos tavoite on arjenhallinta ja osallisuuden tukeminen ja sosiaalisten kontaktien ottaminen, vaikka tämmöinen, niin ei silloin voi olla, että sitä sitten arvioidaan sitä tulosta sillä, että työllistykö vai eikö. Koska siinähän ei ole tavoitteena edes työ. Ja mittareilla on erityinen merkitys talouteen. Et varsinkin kun näitä valtionapuja jaetaan tässä maassa, niin musta se väärä mittari on siellä se nuorten määrä. Koska se erityisesti näkyy siinä, että niinku meillä sen joskus sen palvelun tuottaminen, tai sanotaan, että haja-asutusalueella sen palvelun tuottaminen on jopa kalliimpaa oikeasti kuin siellä niinku Ruuhka-Suomessa. Että jotenkin se on musta väärä. Ei, musta sitä ei pitäisi sillä niinku mitata. Vaan ehkä olisiko siinä sitten suhteutettuna sitten esimerkiksi koko väestöön sillä alueella tai joku muu. Toki me siinäkin ollaan vähän huonoja täällä Lopissa, mutta se olisi ehkä todellisempi se suhdeluku, että nuoret alle 29-vuotiaiden osuus koko väestöstä niin kuin Lapin alueella. Et joku sellainen mittari, eikä se, että mehän ollaan niin naurettavan pieni kuitenkin, jos mitä ajatellaan, että meillä on täällä tuo määrä vaan asiakkaita palvelussa. Niin. Miksi sijoittuminen on sitten yksi tärkeimmistä mittareista paja- ja etsivä toiminnassa? Että sitä ajatellaan, että se sijoittuminen on kuitenkin se, millä me todennetaan se, että mitä me ollaan täällä saatu aikaan sen rahan eteen. Mutta sitten ei ehkä huomata sitä, että vaikka tässä palvelussa itsessään jo lainmukaisesti on tietty tavoite, mutta sitten sille asiakkaalle asetetaan vielä siinä sopimusvaiheessa omat tavoitteet, niin meillä on vähän haastavaa, että kumpaan me niin kuin peilataan sen lainmukaisiin, vaikka kuntouttavan työtoiminnan lainmukainen tavoite on kuitenkin TE-palveluiden palveluihin osallistuminen. Mutta sitten jos tavoitteena on kuitenkin vaikka arkirytmin säilyminen, niin. Mutta kai se on se helppo. Eikä sitä oikein muulla voi perustella, miksi jotain palvelua ostetaanko sillä, että mitä minä saan sillä rahalla. Ja se, että määrällinen tavoite, sehän on määrällistä kuitenkin se, mitä tämä sijoittuminen on, kuinka monta. Niin se määrällisen tavoitteen todentaminen on niin paljon helpompaa kuin se laadullisen. Koska se laadullisen tavoitteen todentaminen niin kuin hyvin monessa asiassa on tosi haastavaa. Mä aina sanon sitä, että me tehdään laadullista työtä, jolla on määrälliset mittarit. Niin sehän on siinä jo yksi ristiriita. Mutta sitten mä itse ajattelen, että jollakin lailla myöskin tämän työntekijän näkökulmasta on tosi tärkeää tähän näkyväksi se, että et sä ole epäonnistunut, vaikka tämä nuori ei nyt sijoittuisi töihin tai kouluun, jos siellä tavoite on jotain ihan muuta. Että jotenkin tämän meidän koko kentän semmoinen pitäisi tehdä niin kuin näkyvämmäksi juuri se, että tämä laadullinen työ, niin sillä pitäisi olla myöskin ne laadulliset mittarit, joita myöskin valtakunnallisesti mitattaisi, eikä ainoastaan vaan tätä niin kuin määrällistä mittaria laadullisesta työstä. Ja itse asiassa siitähän pitäisi olla valtakunnallisetkin mittarit, koska silloin jos siellä olisi sillä laadullisella työllä ne valtakunnalliset mittarit, niin sehän olisi se, millä me käytäisiin se keskustelu vaikka sinne ministeriöön. Mä väitän, että meillä jokaisella itsellä on ehkä jonkunlaiset, ainakin ne, jotka ovat pohtineet tätä asiaa, niin on näitä määrällisten mittareiden lisäksi niitä laadullisiakin. Mutta että musta tämä määrällisten mittareiden käyttö hämärtää sen totuuden ihan täysin sieltä, mitä tämä toiminta oikeasti on. Muista siis katsoa tositarinoita tilastojen takaa. Että jos se vaan tilastojen perusteella katsottaisiin, niin aika huonohan se on. Huonolta näyttää. Onneksi tilastot ei ole se pelkkä totuus.